Kyyeturaatti, moro. Mulla on lähikauppana Koivistonkylän Prisma. Jonkin verran käväsen myöskin Sääksjärven S-Marketissa, kun Multisillassa asustelen. Ja mä tykkään ostaa aika paljon pakasteruokia, koska no, yrittäjän aikataulut tietäen, niin on tosi hyvä tapa huolehtia, että esimerkiksi vihanneksia saa tarpeeksi. Mutta mulla on pikkusen allergioitakin siinä, ja kun mä menen sieltä ostamaan, niin mun voi olla hyvin vaikea niistä sekoituksista tietää, missä esimerkiksi on jotain sellaista, joka aiheuttaa vähän vatsassa haasteita, sanotaanko vaikkapa näin. Pakastealtaista en haluisi tai hyllyistä mieluusti avata niitä, ottaa tuotetta lämpimään, lueskella siitä, että jaa, tällaista siinä on, ja sitten laittaa takaisin, kun se ei sovellukaan. Mun mielestä tämä tieto pitäisi olla saatavilla ilman pakasteiden avaamista. Siihen on monta helppoa tapaa. Tiedothan on jo S-ryhmän sivuilla hyvin laajalti tuoterepertuarit, että mitä mihinkin kuuluu. Laitetaan vaan linkkejä. Hyvin monelle voisi riittää se, että siinä on pakastealtaan kohdalla, niin siinä on tuotteen nimi ja QR-koodi. Siitä voit lukea tarkalleen, mitä se sisältää. Aika helppo toteuttaa. Luonnollisesti, jos halutaan, että myös kännykättömät ihmiset pääsee, niin voidaan yksinkertaisia printtejä ottaa siihen, laittaa jonkinlaisia taskuja pakastealtaiden viereen, käyttää numerokoodeja ja laittaa ne tiedot siihen sivulle, esimerkiksi johonkin kosketusnäyttöön, jossa on sitten voi klikata, että nyt minä haluan tuotteen 73 tuotetiedot, niin ne saadaan siihen näkyville. Tosi helppo toteuttaa kaikki tällaiset optiot. Toteutusmallista voidaan jutella, mutta mun mielestä tuotetiedot pitäisi olla helpommin saatavilla niin, että ei tarvitse sitä kylmäketjua rikkoa ja se myös kuluttaa aika paljon energiaa, kun tarpeettomasti pidetään pakastimen ovia auki. Tässä olisi mun yksi idea. Osuuskauppavaaleja miettien. Kiitoksia ja se on moro.